Jo. Tänään, rakkaat katsojat, lähdetään koittaa Aidan Robertsin avaamaan uutta, puoli vuotta vanhaa, mutta semi-uutta kuitenkin. 8B+. No niin, nyt on kaikki valmiina ja eikä tässä muu aute, kun flash-yrkkää alkaa ottamaan ja katsoo vähän, että miltä ne muovit maistuu ja niin edelleen. En tiedä, oliko tämä nyt hyvä vai huono yrkkä. Ainakaan jotakin muovia tuli tehtyä. Tuollinen meno oli vielä aika kaukana. En tiedä, onko tuo se paras vetää tuossa. Kyllä mä luulen, että toi hiilto kävi tänne. Ainakin on se paras, mutta sitten, että vetääkö tosta otteelta vai jatkaako esiin tonne vai ja missä oikea jalka on niin tälleen. Mut sit tosta itse saa varmaan vaan tuotua tähän näin. Tai sit mä mietin niinku, et kun tää on ihan hyvä vasemmalle ja sä haluut niinku sen lähimmän, täältä vähän nihkeä vetää tonne asti. Mä mietin, tohon varmaan pitää päästä vasuriin ainakin. Et jos vetäisikin niinku näin ja näin, kun tää on niinku paras kohta tässä. Tää on vähän, on tääkin ihan hyvä, mut ei oo läheskään niin hyvä kuin täällä. Näin, ja tois tästä niinku jalat pois tuolta. Sit vähän siitä vaan niinku johonkin näistä, varmaan tähän. Sit siitä kurottaa tonne sen jalan ja tohon päälle. Toi on ehkä se paras näistä, mutta en tiedä, se olisi pidemmän. Eikä ei sit oo semi ohi, kun saa sen jalan. Ainakin toivottavasti. Avec la Yaris, on fonce sur la piste, place de droite occupée par la Miss. Drift sur le parking pour impressionner, coup de klaxon pour marquer l'entrée. Lunettes Cartier à l'avant de la toy, elle me dit que c'est moi son baby boy. Elle aime le dévers et les petites arcées, il se pourrait bien que je vais la marier. Oh la mi... Oh, no mutta. Siinä oli jo ihan linkki. Eli vaan jammatetun. Että siihen nyt vaan tipui. No niin, mutta. Tuohon noin ja oli lähellä, että olisi pitänyt. Ei ole vielä mikään huippulämpö. Eikä hän ylipuristaa. Etenkin jos olisi kaadettu vielä vähän, mulla on nyt kolme sormea. En tiedä, ottaako. Se on vähän tämmöinen kolme sormea. Okei. En tiedä, tekeekö pikkurille mitään. Jalkojen kanssa en mä tiedä. Mulla nyt oli ne jossain. Tää miettii vähän tarkemmin. Sitten tohon muoviin. Mulla oli myös ideana niinku huukkaa tähän tai sitten painaa tosta kärelle. Mut siitä jos sais sen piettyä, ei sit jopa pumpattuu tohon noin. Tai sit siitä tehtyä hallitusta siellä löytyy vajaan. Nyt meni kyllä. Oi vittu. Meni paskaks vähän tosta. Oli persi. Mut onneksi ehdin pahasti. En usko, että vaikuttaa mitään kummempaa, kun inkatti kohtaan kuitenkin tuoli silleen. Tässä on hyvä. Tässä ei mitään oikein ollut muutenkin. No onneksi ei pahemmin, mutta toi tuntui hyvältä toi huukkis. Sen sai niinku tuotua tähän. Mä luulin, että jos ottais tosta vaikka jonkun väläri, sais tuotua tähän. Sitten vaan niinku lukotettuu tonne parhaille otteille suoraan. No nihkeä keski. Tää on niin hyvältä ja huukki. Ei kehtäisi sen takia, että pitää varoa otetta, niin jättää käyttämään. Ja suukka ihan hellästi vaan. Sitten jos tuntuu, että murenee, niin
Sit vaan ei hukka. Eikä sitä rikkoa kuitenkaan. Jos mä jatkan tänne, niin no sekin vielä, mutta se ei oo vaikee. Varmaankaan. Jumalaa, hyvä linkki. Alku ei oo ongelma, se on vähän märkä tuolta. Lähtöjalla pitää kuivaa, sit kun ottaa tosissaan. Sit kun tän pääsee, niin kyllä mä sanoisin, että jos tästä saa kiinni ja se huukki ei oo niin heti lähdössä siitä, niin siinä on ihan hyvät saumat vetää ylös asti kyllä. Nyt vaan tää kruksimuovi tästä, mikä ainakin flashier kyllä tuntui vitun vaikealta. Nää on aika paskoja nää kaikki tässä. Tää ei on tämmönen, se on ihan ok, mut sit kun se ei oo tarpeeksi kaukana, että se olisi kompressio siitä, niin pitää vaan kairaa tänne jotain niinku. Yhtäkkiä tää muuttuukin joksikin 4 mm tästä. Joutuu vaan vetää ulos sen. Vähän kauempana, että saa sen kompressio. Mut se on sit se on niinku underina vähän vittumaisesti. Ja ei oo niin inkatti. Mä koitan tosta vielä sitä. Mun mielestä siinä Aidanin kuvassa sillä oli. Siitä oli kuva, niin. Sillä oli niinku tossa, kun en mä oikein muu. Mut tossa sillä oli käsi ja sit oli niinku, oliko se tossa ja sillä oli kuhukki. Askareitti vaan murenee, nyt täältä vaan ropisee täältä kämistäkin jotain. Ei nyt silleen vaikuta mitään, ei saa lähes tosta minkään oltia. Vähän silleen pikku murenemaan. Jos se fyysisesti haittaa, niin henkisesti ainakin. Jaa, pitäis koittaa sitä. Ihan varmoin vuoksi koitan tota. Ei oo kovin kovat luotot siihen, se on aika huono ote. Tai niinku huonossa asennossa. Joo, ei siitä kyllä huukkia helposti nosteta. Mut tää menee, tää muuvi meneekin. Se on hyvä, että se on tässä alussa. Ihan vaan intro tossa alussa oikeestaan. Siihen asti, niin pääsee melkein tuoreeltaan aina. Jos sen tekee niinku isolla laitossa, niin sit se menee kyllä alustakin. What are you doing? Why are you still holding back? Have you forgotten what they said to us? What they did? They think you're a monster! Prove them right! Rolls. Ei perkele kun tää on. Ei vittu. Ei No mut. Siinähän näkyy, mihin asti se meni. Tuntuu, että olisi voinut pitemmällekin mennä, mutta oli joku asennossa nyt vähän vielä. Katoanpa nyt katoa videolta, että miltä se näytti. Pitääkö siirtää jalkaa? Tai tehdä jotain muuta. Piti varrilla tarkistaa. Iso ongelma oli, että ei huukilla tällä kämillä saanut tarpeeksi vedettyä. Mikä kyllä tuntuikin siltä, se vähän sattui kantapäähän tai jotain kämiä. Oli vähän arka se huukinveto siinä. Ja siinä ihan liikkeen lopussa myöskin valahti vähän perse alas, kun vähän luovutti siihen. Eiköhän ihan täysillä kuristaa nahkoja paskaksi, kun ei tuossa muutenkaan menossa. Ei tässä varmaan muutakaan ole tehdä kuin yrittää vaan. Ja pikku hiljaa lähemmäs. Tai tässä saadaan vaan sille tehtyä tai edes tosi lähelle, niin sit voisi alusta ottaa. Laittaa, että miltä se tuntuu alusta asti. Kyllä nyt vähän vaikeutuu varmasti. En tiedä vielä kuinka paljon. Tässä on vähän niinku kaksi kohtaa sille
kärjelle. Toinen on tuolla ylempänä ja toinen on niinku vähän alempana. Eli mä laitin siihen ylös. Ei mulla mahu kenkä tuohon alemmalle millään. Eli jos sä huilla ihan tuohon yläosaan tätä näin. Sitten on niinku enemmän sillä touhuukilla. Touhuukilla eikä niinkään huukilla, niin kuin mulla äsken oli enemmän sillä, että mä huukkasin sitä vähän kämäsin. Mitä sanoit, että enemmän roikkuu siinä varpailla. No niin. Siinä oli meini. Se oli ihan siinä. Ihan käytiin jo ottele. Joo. Puukki sille aika pystyy siihen, että se yltää hyvään kohtaan. Siitä vai semmonen perse heiluri siihen kääntiin. Toi oikea jalka sieltä vaan fläkäämään, mihin tuntuu parhaalle. Mahtavaa. Nyt semmonen homma, että voisi harjoitella ton topi, yrittää sen vetää vaikka tästä ton movin jälkeen ylös asti. Sillä että se menee smoothisti. Kyllä. Joo. Se on kyllä. Se on mun heiliä tuo loppu. Eli tää muu on vielä tekemättä. Tuohon sai läppästyä. Nyt sit vaan mä otan alusta pari yrkkää. Tai pian hyvän tauon. Koitan kuivaa kunnolla nuo jalat vielä tosta. Ja sit katsoa, miltä tää muu tuntuu alusta. Eikö edes siinä? Pystytään pillit pussiin. Vitu kivaa! Kiva laji! Let's go!